Mä syön tässä iltapalaksi jämät kesosta. Mulla on riisi, toi riisikakku, missä on pari kalkkunasiivua, vettä, vihreätä teetä. Meillä alkoi tänään 8 viikon ruokavalion muutos. Tosin me otettiin jo vähän varaslähtöä. Aloitettiin jo vähän, ollaan niinku viikko oltu nyt ilman herkkuja, suklaata. Karkkia ei ole ostettu eikä sipsiä syöty. Viikonloppuun se mitä tilattiin, no se oli salaatti. Yritetään vähän keventää kesää kohti. Tässä on talven aikana kertynyt. Kilo jos toinenkin. Ja Luna, mitkä tunnelmat? Huomenna on tulossa karvoihin katsomatta koirakouluttaja meille kotikäynnille. Mitä sanot siihen? Odotatko, että se tulee? Niin. Mitäs me sitten tehdään? Saadaanko me vinkkejä siltä? Ehkä. Mua ainakin jännittää, että tänne tulee joku ulkopuolinen niin kuin vieras ihminen tulee, niin on se vähän semmonen, että ei ole kokemusta, mutta ehkä se on ihan hyvä juttu. No niin, koirakouluttaja lähti. Joku tunti sitten, meni tosi hienosti, saatiin siitä paljon vinkkejä. Ja jos te, että me juteltiin niistä asioista, mitkä meillä on haasteena Lunan kanssa, niin tuntuu, että sekin on niin kuin helpotti. Ja sitten se vinkkasi meille just että radio on aina päällä, kun Luna jää yksin kotiin. Ja sitten on noita nameja tuolla valmiina, että kun joku tulee kylään, niin tästä on helppo sitten antaa tai heittää sille maahan, tavallaan vie sitä huomioon muuhun ja sitten palkitsee. Niin mä tykkäsin ainakin. Vai mitä Luna? Onko se nyt vähän väsynyt? Mut se meni tosi hienosti. Nyt mä teen itselle huomisia eväitä töihin. Ja vähän munakasta. Meillä oli tämmönen extempore päivällinen terveellistä ja erittäin hyvää. Mä kävin Aasian marketissa, niin Jasmin ehdotti, että voidaanko tehdä rullia. Niin niihin tulee tämmöistä riisipaperia, mitä kastellaan vedessä, että se pehmenee. Ja sitten tähän kääritään riisinuudelia, kananmunaa, ituja. Meillä on tänään kanaa. Sitten tää, mä en muista, onko tää niinku korianteri vai mikä tää on? Tää tuoksuu tosi hyvälle ja maistuu. Sitten hoisin kastike kuumennettiin. Siihen dipataan. Tää on niinku, vähän niinku tortillaa, mutta tää on tämmöstä aasialaistyylistä. Ihan superhyvää. Syötiin rullat. Nyt niistä jäi yli vähän riisinuudelia, kananmunaa. Ja sit näitä mä laitoin rasiaan. Sitten jäi kanoja yli, noista voi tehdä salaattia. Ja mä tein teille jo eväät huomiseksi. Eli tänne laitoin kananmunaa, riisinuudelia ja sitten noita salaatteja. Ja sitten mä otan vähän sitä kastiketta töihin mukaan. Niin huomenna on hyvät eväät. Kahvia. Mä hain töiden jälkeen paketin, oli tullut postiin. Mennään avaa tää. En tiedä, onko nämä yhtään sopivia. Ensimmäistä kertaa tilasin itselleni työpaitoja. Otin tämmöisen värisen. Ja sitten otin mustan. Niin katsotaan, onko nämä yhtään sinne päin. Tämä koko vai joutuuko lähettää takaisin. Mä oon aikaisemmin näiltä tilannut. Tämä on tämä Color for Care. Niillä on noita
hoitajille tarkoitettuja jalkineita ja työvaatteita ja työvälineitä. Ja mä oon heiltä tilannut töihin sakset, sitten tommosen hoitajakellon on tilannut aikaisemmin. Ja itse asiassa mä oon tilannut tommosenkin korttitelineen, mutta mulla on hävinnyt jonnekin tämä osa. Ja mut nyt ensimmäistä kertaa tilasin tommoset työpaidat. Katsotaan, kun mä teen tosiaan niitä keikkatöitä, niin sitten periaatteessa pitäisi olla omat vaatteet. Aika kiva. Vähän tönkköä kangasta, mutta kun tää on uusi. Tässä oli kiva mun mielestä tää kaula-aukko. Sitten tähän saa roikkumaan vaikka avaimet. Ja täällä on tasku, mihin saa kynät. Täällä on syvä tasku. Ja sitten tälläkin puolella oli tasku, jonka sisällä on vielä pienempi tasku. Aika kiva, tonne saa sakset. Ja kiva pituus. Mä tykkään. Kyllä mä luulen, että mä pidän nää nyt. Mulla on kaksi eri väristä, mitä voi sitten vaihdella. Kun yksi on pesussa, niin sitten ottaa toisen. Aika kivat. Positiivinen yllätys. Luna ei tiedä, söisikö luuta vai leikkisikö palloa. Molemmat. Onko sun molemmat siinä? Telineellä. Tultiin Lunan kanssa ulkoille heti aamusta. Mä join kahvin ja söin puuron marjoilla. Ja sit katoin ulos, ajattelin, että onpa kiva ilma, niin lähdetään vähän lenkille, että Luna pääsee vähän haistelemaan. Mulla on tänään siis vapaa päivä. Tänään alkoi hoitajien lakko, mutta se ei koske nyt tällä hetkellä vielä mua. Mä teen keikkatyötä kaupungin palvelutaloissa. Niin ymmärtääkseni lakko koskee nyt erikoissairaanhoitoa. Mutta mulla on nyt ihan vapaa päivä, minkä itse päätin pitää, että en ottanut keikkaa tälle päivälle. Et seuraavan kerran töihin sitten maanantaina ja nyt on perjantai. Kiva 3 päivän vapaa. Joo, eilen eli torstaina mä tulin töistä kotiin ja sitten edellispäivänä jo oli vanhemmalla tytöllä alkanut tämmöiset kipuoireet ja sitten eilen istuttiin sitten pari tai 3 tuntia me laskettiin, että siellä meni kaiken kaikkiaan siitä, kun me tultiin niin tuolla päivystyksessä. Mun mielestä se on aika nopea kunnalliseksi päivystykseksi, että sä pääset sieltä 3 tunnissa. Toki olisihan se niin kuin paljon nopeampaa ja kalliimpaa mennä yksityiselle. Sieltä oltais varmaan selvitty tunnissa ulos, ellei nopeamminkin. Mut joo, 3 tuntia kaiken kaikkiaan, tai aika nopeasti 10 minuuttia. Hän odotti vaan verikokeisiin pääsyä ja otettiin pika-CRP heti siinä, kun ilmoittauduttiin. Ja sitten odoteltiin siellä ja päästiin kotiin. Siis kaikki testit oli ok, ei ollut mitään hälyttävää. Ja että kotiin seurailemaan kipulääkettä. Mutta siis syy ei selvinnyt niille kivuille. Mutta nyt seurataan ja tarkkaillaan, että sitten uudestaan päivystykseen, jos vointi huononee tai kipu vaan niin kuin jatkuu, että särkylääke ei siihen auta, niin seuraillaan. Ja mitäs muuta? No joo, sit illalla olinkin aika väsynyt, kun siellä meni aikaa. En jaksanut mitään kuvailla. Mut nyt sitten tänä perjantaina
olisi tarkoitus myöhemmin iltapäivällä laittaa keittiöikkunaan semmonen DC-fix-kalvo, mikä blokkaisi vähän niinku ulos. Ja se tuli ihan sieltä koirakouluttajalta, joka kävi meillä tuossa aikaisemmin tällä viikolla. Meillä on siis ongelma se, että meidän kaikki kolme ikkunaa, keittiön sekä tyttöjen huoneiden ikkunat, tulee suoraan pihalle, missä kävelee niinku naapureita ja me kävellään siitä, kun me tullaan kotiin, ja sit siellä kävelee pihan muita koiria. Ja Luna saa sit semmosia hepuleita siihen, että se raapii sitä ikkunaa ja niinku murisee siinä, vähän kuin puolustaa sitä omaa reviiriä. Niin hän vinkkasi, että voisitte laittaa semmosen DC-fix-kalvon. Niin katsotaan. Ihan hyvä idea, ei käynyt itsellä mielessä. Et onhan meillä siinä niinku verhot, pimennysverhot, mutta pääsee ihan tuo Luna sieltä verhoja alta niinku kurkkimaan. Niin tavallaan se idea olisi siinä, että rauhoittaisi Lunan sitä vahtimista. Että se oppisi rentoutumaan kotona, koska meillä on sit yksi haaste on se, että se ei niinku kotona rentoudu. Me ollaan huomattu, että se nukkuu tosi vähän. Ja tämänkin ikäisen koiran kuin Luna, niin pitäisi kuitenkin nukkua 14-16 tuntia sen koira kouluttajan mukaan. Ja olen itsekin lukenut sitä ja on ollut tosi huolissa, että Luna ei niin kuin todellakaan nuku niin paljon, että se vahtii meitä ensinnäkin. Ja sitten se vahtii just sitä pihaliikennettä, että tuolla se ei saa missään vaiheessa rauhaa. Niin nyt kokeillaan sitä, että vähän blokataan, että tyttöjen huoneisiin se ei pääse, kun me laitetaan ovet kiinni. Ja meillä on noi kahvat käännetty. Mut sitten mut sit se keittiöikkuna, niin siihen pitää virittää jotain. Luna, odot. Niin kokeillaan semmoista. Ja et jos se auttaisi. Ja sitten meillä on tosiaan se radio, mikä meillä on ollut kylppärissä uuden vuoden aikaa. Niin juteltiin sen koirakouluttajan kanssa, että voiko se radion siirtää. Et nyt se onkin sitten eteisen siinä lipaston päällä. Ja aina kun kaikki perheenjäsenet lähtee pois kotoa, niin pistää sen radion päälle. Että tavallaan toistuisi se kaava, joka myös niinku rauhoittaa Lunaa sit siellä niinku yksin ollessa. Ja et se on ollut melkein yksi haaste, se yksin oleminen kotona, että Luna on tosi niinku stressaantunut, ja mä huomaan sen siitä, että kun me ollaan vaikka jossain kaupoilla käymässä ja me tullaan kotiin, niin se juoksee heti vesikipolle juomaan ja se on niinku ihan läähättää ja on niinku semmonen ihan yli energinen ja semmonen niinku, että sillä on ollut paniikki ja stressi. Ja niin siihen kokeillaan nyt sitä. Ensinnäkin hän vinkkasi, että joku palkkiojuttu, että kun me lähdetään kotoa. Eli joku pieni herkku tai joku, että koira yhdistää sen meidän lähtemisen kotoa niin kuin hyvään asiaan. Et nyt tähän mennessä niin me ollaan vaan sanottu Lunalle, että odota hiljaa. No sekin on tavallaan sitten semmoinen käsky koiralle, että sekin on aika stressaavaa jäädä odottaa, niin kuin tämä koirakouluttaja sanoi. Ja me ei olla niin kuin sitä tajuttu. Et me ollaan vaan niin kuin hoettu sitä, että Luna, odota hiljaa. Ja koira ei sitten niin tiedä, kuinka kauan sen pitää odottaa ja näin. No joo, mutta siis tosi paljon tämmöisiä pikkujuttuja, mitä ei tunnu itse ajatelleeksi. Ja loppupeleissä ne on sitten ihan yksinkertaisia asioita. Ja se puolitoista tuntia, mitä hän oli meillä, niin mä sain siitä jo. Se, että mä sain hänelle niin kuin kertoa näitä, mitä haasteita meillä on, se niin kuin auttoi tosi paljon. Plus sit, mitä hän niin kuin, näitä vinkkejä, mitä hän ehdotti, niin ne on kaikki semmosia, että ne on niin helppo niin kuin toteuttaa. Ja miten pienistä jutuista tavallaan sit se koira oppii. Sit yksi on kans, mitä me ollaan tehty tietenkin moka, että ollaan itse annettu ruokaa, kun ollaan syöty. No nyt sitten sen koira kouluttaa käynnin jälkeen, kun hän kävi, niin koko perhe sitoutui nyt siihen, että kukaan ei anna mitään, kun syö itse.
niin se lopettaa myös koiralta semmoisen perässä kävelemisen ja hän niinku koko ajan odottaa, että kun meitkin on niinku 4-5 henkeä meillä syömässä ja kaikki syödään tietenkin eri aikaan, niin se koira niinku pitkin sitä päivää seuraa aina jokaista meitä, että keneltä saisi mahdollisesti jotain syötävää. Niin tänä aamuna mä söin puuroa. Jo se, että mä menin keittiöön tekemään sitä puuroa, niin yleensä Luna on heti siellä istumassa. Niin se oli nätisti meidän sängys ja mä olin itekseni silleen, että mä en voi oikeasti uskoa, että tää toimii. Ja siis tässä ei ole, mitä tässä on, 2-3 päivää menty silleen, että kukaan ei anna sille mitään. Ja se oikeasti toimii. Et niinku, nyt sä saat rauhassa syödä, sulle sitä koiraa, joka siinä tuijottaa silmillä, että anna mulle, mä en oo saanut, näyttää just siltä, että mä en oo saanut vuoteen ruokaa. Ja niin ihan, siis ihan loistava juttu. Et mä voin oikeesti suositella, että vaikka se on vähän koirakouluttajakäynti, ei oo mikään halpa, mutta mun mielestä se on semmonen sijoitus, että mua ei ainakaan kaduta yhtään, että mä varasin meille semmosen ja hänkin sanoi itse, että monesti yksi käynti riittää jo. Ja sit saatiin vielä, tai mä sain seuraavan päivänä sähköpostiin yhteenvedon näistä, että sit voi tavallaan sieltä vielä luntata, jos ei ihan muista, että miten nää nyt meni. Eli siellä on niitä asioita, mitä me käytiin läpi ja mitä hän niihin niinku vinkkasi tavallaan korjausehdotukseksi tai mitä voidaan niinku treenata Lunan kanssa. Et nyt jos siellä on joku semmonen, jolla on jotain, oli se miten pieni juttu tahansa, mikä sua niinku vaivaa arjessa sun koiran kanssa, niin ota rohkeasti yhteyttä ja satsaa siihen, että laita sen verran niinku sen verran rahaa ja jos mahdollista ja panostusta siihen, että sä saat sulle ja sun koiralle niinku apua ja vinkkejä, ja koska ei sitä tälle itse niinku välttämättä hoksaa, että mitä sitä tekee väärin tai eikä välttämättä väärin, vaan kun ei vaan tiedä, niin toimii silleen miten ajattelee, että on oikein niinku. Niin, ja sitten sekin oli ihanaa, että puhuttiin just siitä, että koiraa pitää niinku palkita siitä hyvästä käytöksestä, koska meilläkin meni hirveän usein sit siihen, että kun itse on jo niinku ihan tavallaan, että mitä mä nyt teen tämän kanssa, ja, niin sitten helposti tulee semmoinen negatiivinen sävy siihen, miten koiralle puhutaan ja niinku komennetaan ja halutaan vaan, että se noudattaa niitä meidän käskyjä. Niin nyt sitten on ihan niinku just niillä herkuilla ja nameilla yritetään opettaa niitä, että palkita aina siitä hyvästä käytöksestä. Että se ainakin toi 1,5 tunnin käynti avasi niinku mun silmät. Luna, mennään täältä. Täällä on ihana ilma, kattokaa. Aurinko paistaa ja tultiin tänne pelloille. Ihana. Nyt tuli aika pitkät hölötykset, niin me jatketaan ulkoilua. Palataan. No kun sä etsi? Meikö sä etsimään ame? Hienosti. Istu. Maahan. Hieno. Hyvä tyttö. Niin, hyvä tyttö. Eikö se ole ihana ilma? Onko? Missä me ollaan? Onko se ihan ihmeessä? Luna kattelee ohikulkijoita, jotka kävelee. Tuossa meni äsken yksi hiihtäjä. Kokeilen tehdä smoothieta näistä. Sitten mä ajattelin laittaa vähän tätä nesteeksi ja sitten mun marjoja. Katsotaan tuleeko hyvää. Ja sitten tommosta kuitulisää. Testataan.
Hyvä. Lunha ei pääse kurkkimaan tästä. Jää toivottavasti semmoinen ylimääräinen vahtiminen pois. Ja sitten toi muutenkin vähän niinku on myös näköesteenä tossa. Ihan kiva. Ihan kun aurinko paistaa. Me ollaan lähdössä kohta Katin kaunauskulmaa. Meillä on toi hierontalahjakortti vielä joulusta, niin minä tänään käyttää se. Mä joku kuukausi sitten varasin meille ajan tästä kuumakivihierontaan. Aika kiva. Kiva tapa aloittaa lauantai aamu. Tässä on mun aamupala. Avokaado. Täällä on joku ruisleipä. Täysjyvä. Ja sitruunapippuri ja kahvi ja sitten paistoin munakasta ja